Siellä näkyy toi punainen lippu. Ja sen verran kovaa merenkäynti, että ei varmaan uimaan kannata mennä. Kyllä vähän tekisi mieli. Tämä paikka on siis ihan Sri Lankan eteläkärjessä, etelärannikolla. Mä oon miettinyt, että miten siis tuolla päin on, kun mennään tästä näin. Tää on tämmönen trooppinen paratiisirannikko. Tää paikka taas kerran, että kuinka monta vuotta elämättä mä oon tällaisessa paikassa viettänyt jo. Tää muistuttaa niinku sitä Karibiaa ja Bahamasaaria ja noita Kuubaa. Kuulemma suomalaisia turisteja on paljon. Kokkelassa on ollut aikaisemmin. Kyllä vielä tänäkin päivänä on, mutta ei niin paljon kuin aikaisemmin joskus. En tiedä miksi ei. Ja luostari on tosiaan tässä ihan rannikolla. Se on tämmönen lakuuni, missä se luostari on. Se krokotiileja ja apinoita ja sellaisia. Siltä, että voisi sataa. Tänään on ollut hyvä päivä sitten. Ei ole sadellut paljon, nyt on kävellä täällä rannikolla. Beachillä. Ihan niinku siis terveydellisistä syistä. Ei tässä niinku mitään muuta ideaa. Siellä kaukana menee joku kalastaja-alus. Tiedän. Muistaa joku öljytankkeri. Siis Sri Lankahan on sitä erilainen vertaa esimerkiksi Taimaahan. Tää on enemmän jotenkin, tässä on sellaista afrikkalaisuutta. Afrikka jotenkin sekoitus niinku Taimaa ja Afrikan välillä. Intia on ollut osa Afrikkaa. Se on siitä irronnut se mannerlaatta ja Himalajan vuoristo on syntynyt siitä. Anyway. Kyllä joo, sisällissotaa ei enää ole tällä hetkellä kuulemma, mutta se on se uusi presidentti saanut aikaan kuulemma paljon hyviä hienoja uudistuksia täällä. Nyt on saatu justiin valmistunut Sri Lankan ensimmäinen moottoritie. Tuossa ajeltiin. Semmoista länsimaalaisuutta ja edistystä ja Babylonin rattaat pyörii.